Pääsihteeri Jens Stoltenbergin mukaan NATO on varautunut tarjoamaan turvaa Suomelle ja Ruotsille jo mahdollisen hakuprosessin aikana. Käytännössä tämä tapahtuisi muun muassa lisäämällä sotaharjoituksia ja sotilaallista läsnäoloa maiden lähialueilla. Stoltenberg arvioi mahdollisen hakuprosessin kestävän joitakin kuukausia. Naton pääsihteeri Jens Stoltenberg totesi tänään Ruotsin TV4:n haastattelussa, että NATO on valmis takaamaan Suomen ja Ruotsin turvallisuutta liittymisprosessin ajaksi, esimerkiksi lisäämällä sotaharjoitusten määrää maiden lähialueilla. Det kan jo först vara klara politiska erklaringer, det kan vara från NATO, från NATO-land, det kan också vara ökt militärt närvär. I områdene. Det kan være ulike typer øvelser. Det kan være selvfølgelig øvelser både på sjøen, på land og i lufta, og ulike typer militært nærvær knyttet til de øvelsene. STT kertoi tänään, että Britannian lisäksi myös Yhdysvallat, Saksa ja Ranska ovat luvanneet tukea Suomea sotilaallisesti jo ennen NATO-jäsenyyden virallista alkamista, jos tarvetta siihen tulisi. Stoltenberg toisti jälleen kerran, että Suomen ja Ruotsin mahdollisia NATO-jäsenhakemuksia voidaan käsitellä erittäin ripeästi. Hän arvioi, että koko prosessi kestäisi joitakin kuukausia, joka tapauksessa alle vuoden. Stoltenberg myönsi kuitenkin, ettei hän voi vaikuttaa NATO-jäsenmaiden ratifiointikäsittelyjen aikatauluihin. Det är 30 suveräna nationalförsamlingar och jag kan inte diktera nationalförsamlingar. Men de signalen och beskedene vi får från alla huvudstäderna är att det vill kunna gå rast och löpta av månader. Suomessa presidentti Sauli Niinistö on tänään keskustellut eduskunnan eri osapuolten kanssa Suomen turvallisuusratkaisusta. Niinistön mukaan valtioneuvoston selontekoa koskeva työ on enää loppusilausta vailla. Presidentti toisti myös, että hän kertoo oman kantansa Suomen NATO-jäsenyydestä viimeistään ensi viikon torstaina. Myös Ruotsin NATO-aikataulu näyttää tiivistyvän. Ruotsin sosiaalidemokraatit kokoontuu ensi viikon sunnuntaina ja silloin voidaan odottaa päätöstä maan NATO-jäsenyydestä.